Hyvät katsojat, enpä taida paljoa liioitella sanoessani, että jättikurpitsat ovat vallanneet Suomen. Tämän vuoden punnitustilaisuudessa oli nimittäin mahtava määrä kurpitsoita ja suuri joukko uusia innostuneita kasvattajia. Vuoden sadon näytteilepano oli kaikkien aikojen edustavin, mitä Suomessa on tähän mennessä nähty. Ja jättikurpitsat ovat kiinnostaneet mediaa toden teolla. Paikalla oli monta TV-kanavaa, Helsingin Sanomat ja joukko paikallislehtiä. Tämän vuoden kasvukausi oli paljon parempi kuin vuosi sitten. Niinpä meillä oli täysi syy odottaa hyviä tuloksia, uusia Suomen ennätyksiä ja monta henkilökohtaista ennätystä. Näyttelykurpitsoina oli pieniä ja hassun muotoisia, joita yleisö voi ostaa itselleen Halloween-koristeiksi. Yleisö sai myös äänestää kisojen kauneimman kurpitsan. Jättikurpitsat olivat tapahtumassa pääosassa, mutta muitakin jättivihanneksia oli paikalle tuotu. Jättitomaatteja, auringonkukkia, rupikurpitsoita ja longgourdeja eli kalebasseja, jotka naiskisaajat olivat ristineet leikkisästi jormiksi. Tässä näkyy joukko kisakurpitsoita. Kaikki ovat erilaisia, erimuotoisia ja erivärisiä. On pieniä, isompia ja suorastaan valtavia. Innostus jättikurpitsoiden kasvatukseen on niin suurta, että ainakin 3 kasvattajaa on rakentanut isot kasvihuoneet. Pääosin kurpitsat kasvoivat kuitenkin avomaalla. Yleisö oli hyvin kiinnostunut kurpitsoista ja parveili niiden ympärillä. Ja sitten asiaan. Punnitus alkaa aivan kohta. Mutta paljon muutakin hauskaa tapahtui kaiken aikaa. Tässä Kaarina kantaa jättiläismaissia kuin keihästä. Ilmapiiri oli iloinen ja kasvattajia jännitti kohta saatavat tulokset. Paikalla oli eniten keltaisia jättikurpitsoita, mutta muutama vihreä squashkin oli punnittavaksi tuotu. Vihreitten jättikurpitsoiden eli squashien tulokset. Ensimmäinen sija, Perhe Takkunen, 78 kiloa ja uusi Suomen ennätys. Onnittelut kasvattajille. Toinen sija, Tatu Kaskihalme, 52 kiloa. Kolmas sija, Tuija Osmala, 49 kiloa. Keltaiset jättikurpitsat punnittiin pienimmästä suurimpaan, jotta jännitys säilyisi loppuun asti. Tässä miehet roudaavat vaalle 10. tullutta Miika Mäntyniemen komeaa kurpitsaa, joka painoi 64,5 kiloa. 10. sija Miika Mäntyniemi. Mitä keulaa? 9. sijan sai Kaarina Rinne kurpitsallaan, joka painoi komeat 84,5 kiloa, ja tämä oli uusi henkilökohtainen ennätys. Onnea Kaarinalle. 8. sija meni Marjatta Kaaralalle kurpitsalla, joka painoi 91,5 kiloa, ja myöskin tämä oli uusi henkilökohtainen ennätys. 7. sija meni Eija Parviaiselle kurpitsallaan 96,5 kiloa, ja tämä oli uusi henkilökohtainen ennätys. 6. sija Tatu Kaskihalme, 115 kiloa ja uusi henkilökohtainen ennätys. 5. sija Mirja Vuorisalo, 178 kiloa ja komea uusi henkilökohtainen ennätys. 4. sija Jouni Ylhäinen,
peräti 204,5 kiloa ja uusi henkilökohtainen ennätys. Tämä on samalla uusi Avomaa-sarjan kaikkien aikojen Suomen ennätys. Mikä loistava saavutus. Onnittelut kasvattajalle. Suomen ennätys 204,5 kiloa. Näin se meni. Siinä on muille yrittäjistä. Loput 3 kisakurpitsaa olivat kaikki kasvaneet kasvihuoneissa. 3. sija Sanna-Mari Saarenmaa 219,5 kiloa ja uusi henkilökohtainen ennätys. Kurpitsojen suuretessa miehillä oli totinen työ saada ne vaa'alle. 2. sija meni Maija Karviselle kurpitsalla, joka painoi 287,5 kiloa ja se oli Maijan uusi henkilökohtainen ennätys. Kaikki irti. Annetaan. 287,5. 287,5. Sami, tonne. Oi, sori. Oi. Vihdoin saapuu Suomen mestari paikalle. Armi Lindellin kasvihuoneessa kasvanut 361,5 kiloinen jätti. Uusi henkilökohtainen ennätys ja samalla suurin Suomessa koskaan kasvanut kurpitsa. Kertakaikkisen komea saavutus. Onnea Armi! Suomen mestari voitti myös kauneimman kurpitsan tittelin yleisöäänestyksellä. 361 kiloa. Ei ne sanoo, että mukaan tää on vaan. Tämä. No, miltä nyt tuntuu? Armi. Meillä on niinku erikseen palkintoja. Tää on Suomen ennätys. 361 kiloa. Palkintopokaali oli komea ja voittajan hymy herkässä. Onnittelut Suomen mestarille ja kaikille kasvattajille, erityisesti heille, jotka paransivat omaa ennätystään. Tämä hyvien tulosten vuosi lisää varmasti intoa ja kiinnostusta jättivihannesten kasvatukseen. Tapaamme ensi vuonna, se on varma. Ja meidän oma suomalaisten jättivihannesharrastajien yhdistys toteutuu lähiviikkoina. Mikäpä olisi parempi lopetus tälle hienolle kasvukaudelle 2009.